Kohdat sopia. Opiskelijat eivät ole vaipuneet apatiaan. On yhtenä meidän perusarvoja nimenomaan oman työpaikan luominen ja me sen takia suhtaudutaankin tulevaisuuteen ja nyt tähän valmistumisen jälkeiseen elämään niin hyvin positiivisesti. Toivoa siis on, että työelämän luutuneet asenteet alkavat muuttua. Mutta miten käy koulumaailmassa? Seuraava esimerkkimme Jyväskylästä kertoo, että uusi aika on saanut myös koulumaailman myllerrykseen ja mikä parasta, opiskelijat eivät ole vaipuneet apatiaan suurtyöttömyyden alla. Yes! Vajaat 3 vuotta sitten Jyväskylän ammattikorkeakoulussa päätettiin, että lama ei sittenkään lannista. Markkinointi- ja yritystalouden linjalle alettiin perustaa erilaisia tiimejä, joiden päätavoitteena on saada nuoret työelämään jo opiskeluaikana. Kyllä tämä lähtökohta on tämmöinen oppipoika, kisääli, mestari. Minä uskon, että yhä enemmän siirrytään tämmöisen käytännönläheisyyteen ja ammattikorkeakoulun perustehtävä minusta on perustettu juuri sen takia, että me saadaan niin kuin hyvää teoriaa ja hyvää käytäntöä yhdistämään ja lyömään kättä toista kesken. Mulle vanha tämä opiskelumenetelmä se ei tarjonnut semmoista vastuuta, että sai ottaa vastuuta, mutta ei ollut pakko. Täällä se on pakko ottaa. Vaikka vanhaa opiskelutapaa ei olekaan kokonaan hylätty, käytännössä opiskelijat saavat opintoviikkonsa kokoon puurtamalla ikään kuin omissa yrityksissä. Me ollaan aloitettu aika pienistä jutuista, mutta ne on kasvanut tässä vuosien varrella sitten isommiksi ja isommiksi. Esimerkiksi tämmöinen kuin ihmiskasvainen Jyväskylä, asiakkaan ilahduttamiskilpailu. Ollaan järjestetty 3 keväänä nyt Jyväskylässä, että se on näkynyt tuolla keskustassa ja kaupungissa aika laajalti. Suurajon viikko ollaan järjestetty kävelykadulle 2 syksynä. Me ollaan vuotta nuorempi tämmöinen tiimiopiskeluryhmä, mitä tämä RTV, ja meillä nämä tekemiset on rajoittunut tämmöisiin pienempiin projekteihin, ja yhtenä suurimpana meillä oli liikuntaviikko, mikä toteutettiin elokuun lopussa. Oleellista näiden nuorten opiskelussa on asenteiden muutos. Kaikille on täysin selvää, että perinteistä palkkatyötä on erittäin vähän tarjolla, eli oma työllisyys on yhtä kuin oma yritteliäisyys. On yhtenä meidän perusarvoja nimenomaan oman työpaikan luominen ja me sen takia suhtaudutaankin tulevaisuuteen ja nyt tähän valmistumisen jälkeiseen elämään niin hyvin positiivisesti, että jos ei lähdetä työnhakuun tai sen niin kuin normaalilla kaavalla, niin pystytään myös luomaan se oma työpaikka. Joka tapauksessa itse pitää työpaikka tehdä. Menipä sitten valmiiseen yritykseen tai perustaa oman yrityksen. Joka tapauksessa itse pitää se tehdä. Mutta vaikka asenteet ovat nykyaikaa, ajatukset ovat historiasta. Meillä on tämä Mahatma Gandhin tunnuslause vuodelta 1947, että sinä itse olet se muutos, jota maailmalta haluat. Se vaatii sinulta rohkeutta ja jääräpäisyyttä. Ja jos kaukainen tavoite on oma työpaikka, tiimillä voi olla läheisempikin unelma. Me ollaan lähdössä maailmanmestaruusmatkalle kyllä nyt joulukuussa, eli tällaiselle palkintomatkalle tästä 3 vuoden työstä, mikä me ollaan tehty. Jyväskylässä toimiva Tiimiakatemia on tuonut uusia raikkaita tuulia markkinoinnin opiskeluun. Tiimiakatemiassa tehdään opiskelun ohella bisnestä eikä intoa ainakaan tunnu puuttuvan. Ja kaikki alkoi muutama vuosi sitten villistä ajatuksesta. 19.1.1993 niin laitoin sitten, siinä oli tietysti riski, että välttämättä jos kukaan lähtenyt mukaan, niin tämmöisen lapuun, että haluatko lähteä maailmanmestaruusmatkalle ja siinä sivussa oppia hieman markkinointia. Koska ajattelin, että siinä pitää aika hemmetisti oppia markkinointia, että pystyy iso porukka tekemään maailmanmestaruusmatkaa. Innostuneita riitti ja näin markkinoinnin opettajasta tuli päävalmentaja. Muutamassa vuodessa tiimiläisiä oli lähes 100 ja maailmanympärysmatkojakin on tehty jo 5. Siinä sivussa on opiskeltu uuteen tyyliin itsenäisesti, itseohjautuvasti ja koko ajan töitä paiskien. Kun muistetaan bisneskoulu, niin mä oon sitä mieltä, että oppiminen ja bisnes niin ei ole siis sille, että oppiminen erikseen ja sitten bisnes vasta kun valmistunut. Vaan voisi ajatella, että bisnestä oppii ainoastaan sille, että se on koko ajan niin kuin se bisnesoppiminen. Eli siis, että tehdään niin kuin se oikeasti. Osuuskuntaperiaatteella toimivia tiimejä on nyt 7. Kukin ohjaa itse itseään ja toisiaan mestari-kisälli-oppipoika periaatteella. Tiimiä käytetään työkaluun. Se tiimi on työkalu, että ei se ole sille, että sä menetät omaa identiteetisi ja oot sitten niin kuin vaan siinä tiimissä, vaan nimenomaan koetaan, että sen ihmisen pitää pystyä myös tekemään niin kuin yksin töitä, koska ei sulla aina ole sitä tiimiä. Sen pitää pystyä yksin, mutta sitten se on se taito, mitä tänä päivänä tarvitaan, että monihan osaa yksin, mutta ei osaa tehdä yhdessä.
Opiskelu kestää 3,5 vuotta. Vielä senkin jälkeen opiskelijat voivat jäädä akatemian tiloihin pyörittämään toivottavasti tuottoisaa bisnestään. Tämä on aika erikoinen, että aluksi oli kauheasti totuttelemista siihen, että sulle ei tule valmiina niin kuin lukujärjestyksiä ja kukaan ei kerro, että mitä sä teet ja koska sä teet ja kuinka teet. Että se pitää niin kuin ihan täysin itse ottaa vastuu siitä opiskelusta, mutta se on hirveän mielenkiintoista ja motivoivaa. Että todella tämmöinen erilainen, mutta tosi tämmöinen, niin kuin itse joutuu kaikki tekemään, mutta kuitenkin, että sä saat itse määrätäkin sitten tosiaan kaikesta. Että tosi mielenkiintoista. Esimerkiksi ollaan suunniteltu tänne paikalliselle tällaiselle graafiselle keskittymälle sinne markkinointia, miten lanseerataan se keskus, miten ne yrittäjät saadaan sinne yhteiseen henkeen puhaltamaan, miten saadaan sinne se me-henki. Ja sinne ollaan sitten käytännön, että miten käytännössä saadaan yrittäjät innostumaan siitä asiasta. Ja miten saadaan niiden mielenkiinto ensikä herätettyä sitä keskusta kohtaa. Tiimiakatemiassa skeptisimmän valtaa epäusko. Jospa positiivisuus ja hurmahenkinen markkinointi-into ovatkin pelkkää silmänlumetta. Mutta ei, usko on vilpittömän vahva. Tulevaisuuden mä näen tällä hetkellä hyvänä, että meillä on kumminkin kaikki meidän puolella nyt, että kaikki kehitys niin taloudessa tällaisen on aika hyvässä, että me ollaan niin ylöspäin menossa, niin meillä on sellainen hyvä sauma, että ei jouduta niin jotkut meitä aikaisemmin niin kouluttautua niin tyhjän päälle, vaan että ei ollut niin mitään. Että ja kyllä mä uskon, että ehkä yrittäjät itse työllistän itteni. Pyhänä tavoitteena on ollut tuottaa markkinoinnin ammattilaisia ja yrittäjiä ja laajempana missiona levittää uudenlaista ajattelutapaa koko työelämään. Tulevaisuudessa, kun ei työpaikkoja vain ole, ne pitää osata luoda ja vieläpä markkinoida oma osaamisensa. Niin nyt jos ajatellaan, että meiltä on valmistunut vasta niin kuin 72 ihmistä, niin nyt ne kaikki, kun meidän päämäärä on, että jokaiselle luodaan resursseja vastaava työpaikka, niin kaikki on sijoittuneet resursseja vastaavan työpaikkaan. Eli että siis se on 100% se että jos se ei enää vitsikään, että jos ajatellaan, että kun tämän talon ovesta astuu sisään, niin elämän kohtalo on lopullisesti päätetty. Se joudut tekemään loppuikäistä töitä. Et mietin nyt 2 kertaa, tuut sä tänne.